Tervetuloa toisen pääsiäispäivän hartauteen tänne Pirkkalan kirkkoon. Tänään emme kanna kolehtia, vaan voit osallistua kirkon ulkomaanavun keräykseen heikoimmassa asemassa olevien ihmisten auttamiseksi. Tiedot löydät Pirkkalan seurakunnan Facebook-sivulta tai kirkon ulkomaanapu.fi:stä. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Magdalan Maria oli kulkenut Jeesuksen seurassa vuosia. Hän oli seurannut mestariaan, opettajaansa koko matkan, nähnyt ilon ja nähnyt riemun, kuninkaallisen vastaanoton Jerusalemiin ja sitä seuranneen häväistyksen, kärsimyksen ja tuskan, lopulta kuoleman Golgatalla. Magdalan Maria oli paikalla loppuun asti. Surun ja pettymyksen, ikävän ja kaipauksen vuoksi hän toimii ja lähtee liikkeelle aamuhämärissä viikon ensimmäisenä päivänä. Uusi testamentti kertoo, että hänellä oli mukanaan myös muita naisia, surun murtamia ja hämmentyneitä. Heillä oli yhteinen hyvä tarkoitus, hyvin kaunis tarkoitus, mutta eihän siinä isosti järkeä ollut, kun Jeesuksen kuolemasta oli kulunut jo 3. päivää. Me laitamme kätemme ristiin ja hiljennymme rukoukseen. Taivaallinen Isä, kaikki ympärillämme ja elämässämme on muuttunut. Olemme hämmentyneitä, ehkä peloissammekin. On niin vaikeata asettua uudenlaiseen tilanteeseen ja suostua siihen, miten pieni aiheuttaa suurta ja mittaamatonta vahinkoa, sairautta, kipua, tuskaa ja kuolemaa. Isä, sinä näet meistä jokaisen ja tiedät ajatuksemme ja tunteemme. Isä, me kannamme mukanamme paljon sellaista, joka painaa mieltämme ja aiheuttaa sisäistä tuskaa ja kipua.
Usein isot taakkamme alkavat pienistä asioista ja vaikuttavat lopulta koko elämäämme. Isä, me jätämme sinun käsiisi kaiken ja jättäydymme rakkautesi ja armosi varaan. Armahda meitä, veljemme ja vapahtajamme, Jeesuksen Kristuksen tähden. Amen. Johanneksen evankeliumin luvussa 3 sanotaan: Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että hän antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Hänen palvelijanaan julistan sinulle tämän synnin päästön, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Me hiljennymme rukoukseen. Kaikkivaltias Jumala, sinä olet poikasi riemullisella ylösnousemisella kukistanut kuoleman ja avannut meille tien ikuiseen elämään. Auta meitä turvautumaan hänen kärsimiseensä, kuolemansa ja ylösnousemuksensa tuomaan pelastukseen. Kunnia ja kirkkaus, voima ja valta sinulle, joka yhdessä Pojan ja Pyhän Hengen kanssa elät ja hallitset iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Kuulemme toisen pääsiäispäivän evankeliumia Johanneksen mukaan. Maria seisoi haudan ovella ja itki. Siinä itkiessään hän kurkisti hautaan ja näki, että siinä, missä Jeesuksen ruumis oli ollut, istui kaksi valkopukuista enkeliä, toinen pääpuolessa ja toinen jalkopäässä. Enkelit sanoivat hänelle: Mitä itket, nainen? Hän vastasi: Minun herrani on viety pois, enkä tiedä, minne hänet on pantu. Tämän sanottuaan hän kääntyi ja näki Jeesuksen seisovan takanaan, mutta ei tajunnut, että se oli Jeesus. Jeesus sanoi hänelle: Mitä itket, nainen? Ketä sinä etsit? Maria luuli Jeesusta puutarhuriksi ja sanoi: Herra, jos sinä olet vienyt hänet täältä, niin sano, minne olet hänet pannut. Minä haen hänet pois. Silloin Jeesus sanoi hänelle: Maria. Maria kääntyi ja sanoi: Rabbuuni. Se on hepreaa ja merkitsee opettajani. Jeesus sanoi: Älä koske minuun. Minä en vielä ole noussut Isän luo. Mene sinä viemään sanaa veljelleni ja sano heille, että minä nousen oman Isäni ja teidän Isänne luo, oman Jumalani ja teidän Jumalanne luo. Magdalan Maria riensi opetuslasten luo ja ilmoitti:
minä olen nähnyt Herran. Sitten hän kertoi, mitä Herra oli hänelle sanonut. Toisen pääsiäispäivän evankeliumi vie meidät seuraamaan Magdalan Marian ja ylösnouseen Jeesuksen kohtaamista. Onhan siinä vähän enkeleitäkin mukana siinä Johanneksen evankeliumin kohdassa. Magdalan Maria oli vuosia kulkenut Jeesuksen opetuslapsijoukossa, todennäköisesti ollut palvelemassa, pesemässä pyykkiä ja tekemässä ruokaa, mutta varmaan myöskin kuuntelemassa. Ja ennen kaikkea seuraamassa sitä, miten ihmisten elämät muuttuivat, kun he kohtasivat Jeesus Nasaretilaisen. Magdalan Mariasta itsestään kerrotaan 12 kohdassa Uutta testamenttia. Mutta se kuva, mikä hänestä syntyy, on vähän monimutkainen ja arvotuksellinen. Ja selkein kuva liittyy juuri pääsiäisevankeliumiin, jossa hän surun ja tuskan pettymyksen murtamana toimii ja lähtee liikkeelle. Hän lähtee vielä kerran palvelemaan rabbuunia, opettajaansa, ystäväänsä. Ja hän ottaa mukaansa sellaista, että voi täydentää perjantaina hätäisesti suoritettua hautaamista. Mutta kaikki muuttuu. Hän luulee Jeesusta puutarhuriksi. Hän ei oikein näe selkeästi. Eikä hän myöskään muista sitä, millä tavoin Jeesus Nasaretilainen oli jo aiemmin puhunut tulevista kipeistä ja synkistä tapahtumista. Ei hän myöskään muistanut sitä, että Jeesus oli sanonut nousevansa kuolleista. Niinpä yllätys oli melkoinen ja Marian riemu käsittämättömän suurta. Luulenpa, että se kori taikka vasu, missä hänellä oli mukanaan mirhaa ja yrttejä ja suitsuketta, taisi jäädä sinne haudan suulle. Hänellä oli niin kiire kertomaan Jeesuksen opetuslapsille
olen nähnyt Herran, hän elää. Me tunnustamme yhdessä kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen, Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Me rukoilemme. Jumala Isämme, sinä olet kaiken luoja ja ylläpitäjä. Kiitos, että loit tämän päivän, riemun päivän, ja toit valon pimeyteemme, toivon tyhjyyteemme. Jeesus Kristus, ylösnoussut vapahtajamme, kiitos, että kuljit edellämme ja muutit kuoleman yön elämän aamuksi. Jumala Pyhä Henki, kirkasta meille ylösnousemuksen sanoma. Salli sanasi elää meissä ja lähetä meidät maailmaan viemään toivoa, joka voittaa tämän elämän vaivan ja kuoleman pelon. Ylistys ja kunnia olkoon sinulle, pyhä kolmiyhteinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki, nyt ja iankaikkisesti. Amen. Kuule meitä vielä, kun rukoilemme yhdessä, niin kuin ylösnoussut Jeesus on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Lähtekää rauhassa te Jeesuksen kuolemaan ja ylösnousemukseen kastetut. Eläkää uutta elämää lähimmäistänne palvellen.